No moros, on Lukan Racingkin täällä Motonetissä jälleen ja nyt me käydään ostamassa käydään nostamassa vähän tarvikkeita YCF ja ylipäätään tämmösiä hommiin kun taas puhkes rengas ja sisäkumi paskana, niin pitää ja sitten kun vanha rengasrauta meni rikki, niin ostaa yksi uusi rengasrauta ja ostaan täältä yksi uusi rengasrauta. Tommonen rengasrauta ja jotain näin. Mä oon tosiaan täällä Kelion Motonetissä Jyväskylässä. Kelion Motonetissä ja kyllä tässä sit mä seuraavaksi miettin sellaista auton renkaan paikkaussarjaa. Minkä tarra ottais tähän YCF? Tässä tommonen aika kommea tämmönen pääkallo. Hirvi. Sinne. Kekkonen tämä ei ollut tommonen tarra, vaan se oli. Katsotaan, olisiko täällä semmoista järkevää semmoista. Täällä on tätä poppuja, mutta mä en semmoista että YCF ottaa. Jos mä ottaisin YCF:n tämmösen 8-puun. Tommonen YCF. No tommonen ja varmaan semmosen päädyttiin. Tommonen tarra YCF. Tuossa on paskoski killi sirkkä. Kyllä se Devaltiva on parempi. Sama Jesari 3-4 €. Ja sitten Sä teippiä pitos. Joo, kyllä tää. Tässä on tämmönen komea tarra, 8-pallo ja rengasrauta tämmöistä asettu ja sitten tämmönen paikkausrasia ja sitten mahdollisesti tommoista, millä voi vähän noita rengastautua, niin tätä rengasta voi sitten niinku laittaa ja niin edelleen. Katsotaan mitä kohta meillä pitää asettiin. Tää on tämmöstä massaa, mikä varmaan niinku levitetään käsiin. Joo, just mietin, että vois ottaa muutaman tommosia Mac Pro leikkureita, ei nyt oikeesti, mutta ne on saatana hyviä. No niin, elikkäs nyt ostosten esittely. Tämmönen rengaspaikka, sisärengas, mä ostin autoon, kun saadaan, et kestäisi ehkä vähän paremmin. Sitten tuohon YCF:ään tämmönen hieno komea tarra. Sitten yksi toinen rengasrauta meille, kun toinen meni rikki. Ja nyt tämmönen saatana epoksi vittu lentelee tällä saatana vittu. No, mut joo, mä sen kohta takaisin, mutta mä toivotan hyvää päivänätkö kaikille katsojille ja nähdään tässä joku päivä taas videoiden parissa. No niin, moro!